Keitinsaria käytetään ruoan valmistamiseen ja veden keittämiseen, kun sähköä ei ole saatavilla. Kattilasarjassa on paistinpannu, vedenkeitin 1,2 litraa sekä kattila 2,3 litraa. Kattilasarjan mukana tulee puhdistussieni, kauha, paistinlasta sekä muutama kulho. Keitin pestään ja kuivataan huolellisesti käytön jälkeen. Hyvin huolettu keitin kestää vuosikymmeniä. Keitinsaria käytetään paketissa olevan kaasukeittimen kanssa. Kaasupoltin tehdään käyttövalmiiksi kiertämällä säätöosa polttimeen myötäpäivään. Käsikireys riittää. Varmista, että kaasupolttimen säätö on kiinni asennossa. Pyöritä kaasupoltin kaasupulloon myötäpäivään käsikireydelle. Avaa kaasupolttimen levittimet auki. Sytytä sytkäri ja lähde kääntämään kaasupolttimen säätöruuvia vastapäivään. Kaasu toimii hyvin -15 pakkasasteeseen asti. Suosittelemme kaasupolttimen käyttämistä ulkotiloissa turvallisuussyistä.